Onks Jenni kotona? Joo, kai se on tuo jossain. Mun pitäis kertoa sulle yksi juttu. Kerro vaan. Saanko mä maitoa? Sano se teko riittää. No kun... Mä oon vähän ihastunut. Kalleen. Moi. Arvaa mitä? Ai jaa. Arvatkaa mitä? Tässähän nyt on tää linssinsuojus päällä. Tero, mitä ihmettä? Eli julkisuudessa mediapelissä rooli voi vaihdella hyvin nopeasti. Eli jos joku julkinen henkilö on positiivista. No terve Juho. Tää? Arvaa mitä? Mitä? Sano sitten, kun riittää. Stop! Oliko sulla jotain asiaa? Jennin poikaystävällä on herpes. Shining bright. Come on, is there anyone alive? No hei. Onko sukupuolitautiklinikalla? Niin just.